Jesu, Amasia, Halleluja. Halleluja, Damarela Kassia, Karamarela Kassia. Seuraavaksi on perinteisesti tällainen Magid-kertomus, missä käydään läpi Israelin asiaa, tätä historiaa, Egyptin asiaa, Egyptin vitsauksia. Mutta mepäs hypätään niiden yli taas, niin kuin eilenkin. Ja tämä on tärkeää, tämä historiallisesti tämä Pesahi. Kyllä sen verran historiaa pitää tässä tuoda, vaikka tämä provetaalista tämä ilta nyt onkin. Tästä luetaan Raamattua nyt sitten. Jahve puhui Moosekselle ja Aharonille Egyptin maassa sanoen, tämä kuukausi olkoon teille kuukausista ensimmäinen, siitä aloittakaa vuoden kuukaudet. Tämän kuun 10. päivänä ottakoon kukin perheen isäntä itsellensä karitsan yhden karitsan joka perhekuntaa kohti. Mutta jos perhe on liian pieni, koko karitsaa syömään, niin ottakoon lähimmän naapurinsa kanssa yhteisen karitsan. Henkilöluvun mukaan karitsaa kohti laskekaa niin monta kuin, että voivat sen syödä. Ja karitsanne olko virheetön, vuoden vanha urospuoli, lampaista tai vuohista se ottakaa. Ja pitäkää se tallella 14. päivään tätä kuuta. Silloin koko Israelin seurakunta teurastakoon sen iltahämärässä. Ja he ottakoot sen vertaa ja sivelköt sillä molemmat mihtipielet ja hoveet päällisen niissä taloissa, joissa he sitä syövät. Ja he syököt lihan samana yönä tulessa paistettuna happamattoman leivän ja kitkerien yrttien kanssa he se syököt. Äkä syökö siitä mitä raakana tai vedessä keitettynä, tulessa paistettuna päineen, jalkoin ja sisälmyksineen. Älkää jättäkö siitä mitään huomenna aamuksi, mutta jos jotain siitä jäisi huomenna aamuksi, niin polttakaa se tulessa. Ja syökää se näin, lanteet vyötettyinä, kengät jalassanne ja sauva kädessänne. Ja syökää se kiireesti. Tämä on Pesah Jahven kunniaksi. Sillä minä kuljen sinä yönä Egyptin maan ja surmaan, kautta Egyptin maan ja surmaan kaikki esikoiset Egyptin maassa. Sekä ihmiset että eläimet, ja laitan toimeen rangaistustuomio, jonka minä olen langettanut kaikista Egyptin jumalista. Minä olen Jahve. Ja veri on oleva merkki teille suojelukseksi taloissa, joissa olette. Sillä kun minä näen veren, niin minä menen teidän ohitsenne, eikä rangaistus ole tuhoava teitä, kun minä rankaisin Egyptin maata. Ja tämä päivä olkoon teille muistopäivä ja viettäkää sitä Jahve juhlana, sukupolvet sukupolve viettäkää sitä ikuisena säädöksenä. 7 päivää syökää happamatonta leipää. Jo ensimmäisenä päivänä kerätkää pois hapan taikina taloistanne, sillä jokainen, joka hapanta syö ensimmäisestä päivästä 7. päivään asti, se sielu hävitettäköön Israelista. Ensimmäisenä päivänä pitäkää pyhäkokous ja samoin myös 7. päivänä pyhäkokous. Mitään työtä älköön tehtäkö niinä päivinä. Ainoastaan se, mitä kukin tarvitsee ruuaksi. Ainoastaan se valmistettakoon. Ja pitäkää tätä happamattoman leivän juhlaa, sillä juuri sinä päivänä minä vein teidän joukkoni pois Egyptin maasta. Sen vuoksi pitäkää tätä päivää sukupolve ikuisena säädöksenä. Äkä syökö mitä hapanta, vaan syökö happamatonta leipää, missä asuttekin. Ja
Israelilaiset tekivät niin kuin Jahve oli Mooselle ja Aaronille käskyn antanut, niin he tekivät. Valvontayö Jahven kunniaksi on tämä yö, koska hän silloin vei heidät pois Egyptin maasta. Tämän yön kaikki israelilaiset valvokoot Jahven kunniaksi sukupolveen. Jahve sanoi Mooselle ja Aaronille, tämä on säädös pesälampaasta. Kukaan muukalainen älköön sitä syökää. Mutta jokainen rahalla ostettu orja syökö siitä, kun on ympäri leikannut hänet. Elätti ja päiväpalkkalainen älköön siitä syökö. Samassa talossa se syötäköön. Älköön mitään siitä lihasta viekö ulos talosta. Älköökö siitä luuta rikkoko. Koko Israelin seurakunta viettäköön sitä ateriaa. Näin. Silloin piti ympäri leikata fyysisesti, kun ei ollut tätä sisällistä pyhäinen ympärileikkausta, niin aikaan piti ympärileikata sillä tavalla. Mutta sitten kun tuli Jesua, maailmaa ja pyhähenki, niin ei ole sitten tarvinnut. Kaikki muuttui sitten sen jälkeen. Todellakin muuttui. Tuli sisäinen vallankumous. Halleluja. Nyt otetaan matsalevy esille. Lausutaan. Me syömme tätä happamatonta leipää. Miksi? Siksi, että isiemme taikina ei ehtinyt nousta ennen kuin kuningasten kuningas pyhä, kiitetty olkoon hän, ilmestyi heidän eteensä ja vapautti heidät, niin kuin on kirjoitettu. He leipoivat taikinasta, jonka he olivat tuoneet Egyptistä, happamattomia leipiä. Sillä taikina ei ollut noussut, koska heidät ajettiin pois Egyptistä, eivätkä he voineet viivytellä. Etkä myöskään tehdä itselleen evästä. Sitten katkeria yrttejä osoitetaan täällä tarjottimella. Syömme näitä katkeria yrttejä. Miksi? Siksi, että egyptiläiset katkeroittivat isiemme elämän Egyptissä, niin kuin on kirjoitettu. He katkeroittivat heidän elämänsä kovalla työllä, savella ja tiiliskivillä ja kaikenlaisella peltotyöllä. He panivat heidät tekemään raskasta orjatyötä. Sukupolvesta sukupolven jokaisen velvollisuutena on tuntea ikään kuin olisi itse lähtevä Egyptistä. Niin kuin on kirjoitettu tänä päivänä sinun. Pitää kertoa lapsillesi ja sanoa, että teen tämän sen vuoksi, mitä Herra teki minulle lähtiessäni Egyptistä. Hän johdatti meidät pois sieltä viedäkseen meidät maahan, jonka hän on valalla vannoin luvannut esi-isillemme. Elikkä se oli silloin profetaalinen teko. Matsa peitetään. Viinilasia kohotetaan ja samalla lausutaan. Siitä syystä meidän velvollisuutemme on kiittää, ylistää, palvoa, kunnioittaa, korottaa, kehua, ylistää, ylentää, kiittää häntä, joka on tehnyt kaikki nämä ihmeet meidän esi-isillemme ja meille. Hän on tuonut meidät orjuudesta vapauteen. Huolista iloon, suremisesta juhlapäivään, synkkyydestä suureen kirkkauteen ja pakkotyöstä lunastukseen. Siksi haluamme laulaa hänen kasvojensa edessä uuden laulun. Ylistäkää Jahvea. Tosiaankin tämä keskittyy nyt tämä Egyptiin vaan, mutta me ollaan kaikesta muustakin saatu pelastus. Kaikesta muustakin. Me tosi monet ihmiset ollaan, niin kuin ollaan langenneita lapsuudesta asti ja sitten löydetään jossakin vaiheessa elämää sitten takaisin Jumalan luokse, kun hän kutsuu meitä. Niin on sen takia meillä aihetta ylistää häntä. Ja sen takia meillä on aihe juoda toinen malja. Tämä Pesah-kertomus tulee olla totta myös meidän jokaisen Jeesuaan uskovan kohdalla. Samalla tavalla kuin Herra johdatti Israelisen Egyptistä, hän on johdattu jokaisen uudesti syntyneen uskovan ulos synnin Egyptin orjuudesta. Puhdistanut sydämemme piittipielet Jeesuan Jumalan. Pesah-karitsan kalliilla sovintoverellä. Kuljettanut kasteessa Jeesuaan Kaislameren poikki. Kastanut pyhän hengen pilvipatsassa seurakuntakehonsa yhteyteen.
johdattaa meidät luvattuun maahan, isän kotiin uuteen Jerusalemiin. Sukupolvet sukupolven jokaisen uskova etuoikeutena ja velvollisuutena on ylistää tätä armosta. Sitten on muutamia psalmeja. Psalmi 113. Halleluja, ylistäkää Adonaita, ylistäkää Jahven palvelijat, ylistäkää Jahven nimeä. Onko Jahven nimi kiitetty nyt ja iankaikkisesti? Auringon noususta sen laskuun saakka, onko Jahven nimi ylistetty? Korkea on Jahve kaikkien kansojen yllä, taivasten yläpuolella on hänen kunniansa. Kuka on niin kuin Jahve, meidän Eloheimme, joka istuu korkealla, katsoo alas taivaissa ja maassa. Hän nostaa alhaisen tomusta, korottaa köyhän tunkiosta, asettaakseen hänet istumaan ruhtinaiden kanssa, kansansa ruhtinaiden kanssa. Hän antaa hedelmättömän asua kodissa iloisena lasten äitinä. Halleluja, ylistäkää Adonaita. Ja sitten on psalmi 114. Israelin lähtiessä Egyptistä, Jaakobin suun vierasta kansasta, Jehuda tuli hänen pyhäkökseen, Israel hänen hallittavakseen. Meri näki sen ja pakeni, Jarden kääntyi takaisin. Vuoret tanssivat niin kuin kaurit, kukkulat niin kuin lampaiden karitsat. Mikä sinun on meri, kun pakenet, Jarden, kun käännyt takaisin, siihen kun puhtaat tsunamista. Vuoret, kun tanssitte niin kuin kaurit, kukkulat niin kuin lampaiden karit, maanjäristys. Vapisen maa Adonain kasvojen edessä, Jaakovin Elohimin kasvojen edessä. Hänen, joka muuttaa kallion vesilammikoksi, kivikon vesilähteeksi. Sitten viinilasia kohotetaan ja sanotaan yhteen ääneen. Kiitetty olet sinä Jahve, meidän Eloheimme, maailmankaikkeuden kuningas, joka olet lunastanut meidät ja meidän isämme Egyptistä ja suonut meidän syödä tänä iltana matsaa ja maroria. Suon meidän jatkossakin viettää juhla-aikoja ja muita pyhiä, jotka me saisimme kohdata rauhassa, niin silloin me voisimme iloita sinun kaupunkisi tai jälleenrakentamisesta. Tai ja muuta sinun palvelemista. Tähän pitäisi saada joku profetaalinen. Kiitetty olet sinä Jahve, joka lunastit Israelin. Lausuta seuraa siunas, sit juodaan tää toinen malja. Kiitetty olet sinä Jahve, meidän Jumala, maailmankaikkeuden luoja, viiniköynnöksen hedelmän luoja, Jesuamasia nimessä. Kaikilla on kädet puhtaat. Ja tää on sellainen pyhittävä käsienpesu. Ja kun mä puhuin edellä tästä veden merkityksestä, sit vois puhua vaikka varmaan kuinka paljon vaan, mutta on vasta justiinsa mulla avautunut tämä vesimerkitys. Eli oletetaan ja kuvitellaan nyt, että tämä vesi on semmoista yliluonnollista. Ja että se yliluonnollinen ulottuvuus aktivoituu vasta, kun me itse käsitetään se. Elikkä se ei aktivoidu, jos me pestään käsiä ihan normaalisti, mutta silloin kun me sisäistetään tämä asia ja siunataan itsemme ja pyhitetään itsemme, niin silloin se aktivoituu meissä.
Niin nyt me aktivoidaan nyt tämä vesi ja tämä puhdistus ja me aktivoidaan itseämme ottamaan nyt tämä Jumalan kirkkaus ja puhtaus ja pyhyys nyt on veden kautta. Tämän veden kautta aktivoidaan. Ja siunataan. Siunattu olet sinä Jahve, meidän Jumalamme, maailmankaikkeuden luoja, joka pyhitit meidät käskyilläsi ja annoit meille tämän käsienpesu. Ja tässä nyt tosiaankin me aktivoidaan nyt tätä Jumalan kirkkautta, pyhyyttä käsiemme. Ja me halutaan aktivoitua. Huomaatteko se, että on ihan erilaista, kun on tämän tehnyt tällä lailla. Ja koska tämä vuotaa, niin mun täytyy kaataa vedet takaisin. Nyt ollaan aktivoitu meidän kädet. Hienoa. Tämä oli ratsavaihe. Sitten otetaan palanen ylimmästä ja keskimmäisestä matsaleivästä kaikille. Keskimmäinen ja ylin matsaleipä. Siitä palaset ja lausutaan kiitos rukous. Siunaus. Kiitetty olet sinä, Jahve, meidän Jumalamme, maailmankaikkeuden luoja, joka tuotat leivän maasta. Kiitetty olet sinä, Jahve, meidän Jumalamme, maailmankaikkeuden luoja, joka oli pyhittänyt meidän käskyilläsi ja määrännyt meidät syömään happamatonta leipää. Syödään nyt tämä. Tästä leivästä vielä sanoisin, että on olemassa, että on yksi leipä, mutta sillä voi olla monta merkitystä. Yksi merkitys on tosiaankin, että leipä voi olla Messiaan keho. Sitten toinen ihan samanlainen leipä. Se voi olla, että se ei ole hänen kehonsa, vaan se voi olla seurakuntakeho. Se voi edustaa seurakuntakehoa. Että on toinen leipä. Sitten yksi leipä voi olla semmoinen, että se on vaan ihan niin kuin normaali elatukseen. Eli yksi sama leipä, niin se voi symboloida monta asiaa ja se voi aktivoitua uskon kautta moneksi asiaksi. Eli leipä voi aktivoitua Jeesuan kehoksi, kun se tulee meidän kehoon ja siunatuksi. Sitten se voi aktivoitua seurakuntakehoksi tai Israelin seurakunnaksi, kun se siunataan sillä lailla. Tai se voi aktivoitua ihan normaaliksi elämisen ruuaksi. Samalla lailla me voidaan aktivoida esimerkiksi vesi niin kuin hänen kirkkauden niin kuin edustukseksi ja pyhitykseksi, niin me aktivoidaan nämä ja siunaten nämä asiat. Onko se järkeä? Tällä mä oppinut, eli me voidaan aktivoida tosi monia asioita siunaamalla niitä asioita. Todellakin, että niin kuin tämä on niin ihmeellinen, mitä tämä salaisuus, että me voidaan aktivoida paljon, varmasti paljon muutakin elämässä me voidaan aktivoida. Esimerkiksi öljy me voidaan aktivoida myöskin. On olemassa kuninkaallista öljyä ja sitten on olemassa parantavaa öljyä ja ihan sitä ruoanlaittoöljyä. Ja voiteluöljy esimerkiksi koneelle tai
mitä onkaan, niin me voidaan aktivoida ne asiat. Ja hengellisesti me voidaan todellakin aktivoida näitä asioita. Eli siksi on niinku tärkeää siunaaminen ja kiittäminen ja rukoileminen on tärkeää, jos me halutaan saada siunaus asioista. Et jos me nyt syödään leipää ja me ajatellaan, että tämä on nyt Jeesua ruumista, mutta me ei aktivoida sitä, niin se ei ole silloin sitä. Me voidaan aktivoida monenlaisia asioita. Me voidaan aktivoida itsemmekin pukeutumalla, laittautumalla. Me voidaan aktivoida itsemme symbolisesti. Esimerkiksi tämmöiseen juhlaan voi pukeutua valkoisissa vaatteissa tai vaikka ylistysjuhliin tai muuhun. Me voidaan aktivoida itsemme siihen. Me symbolisoidaan esimerkiksi pyhyyttä. Me voidaan symbolisoida sitä, että kun kaikki vanhuskauden vaatet, joka on valkoinen, me voidaan aktivoitua siihen. Ja me voidaan värienkin kautta aktivoitua esimerkiksi pyhyyteen, voimaan ja iloon. Me voidaan aktivoida niin kuin itsemme värienkin kautta. Me voidaan tosiaankin aktivoida. Ja tämä on asia, mikä on semmoinen, että mun pitäisi opetella tätä näin. Että siinä on, että paholainen ei haluaisi meidän ymmärtävän sitä, kuinka paljon niin kuin me voidaan aktivoida elämässä asioita. Me voidaan melkein mitä vaan aktivoida elämässä. Ja sitten kun me ei aktivoida, niin me ei niin kuin saada sitä siunausta, mitä niistä voi saada. Meidän täytyy aktivoida aina jokainen päivämme ja ulosmenomme. Meidän täytyy aktivoida itsemme, myöskin pyhittää itsemme päivittäin, antaa itsemme hänelle, kiittää häntä ja kaikki asiat, mitä tapahtuu elämässä, jota jännittää ja mitä on tulossa, uusia asioita, uusia ratkaisuja, päätöksiä ynnä muuta. Tämä kyllä liittyy siihen provetaalisuuteenkin, tämä aktivoituminen. Nyt on tämä marorivaihe, eli me otetaan täältä tämä ruskeita lastia, missä on mantelia ja ruumua ja ananasta ja persikkaa tänä vuonna. Niin otetaan sitä. Ja sitten otetaan tätä myöskin tätä kitkerää myöskin tähän kumpaakin. Tähän lusikkaa, eikä tässä on kumpaakin seosta nyt. Kyllä se kamera on. Kumpaakin siinä on. Sekä että. Kiitetty olet sinä Jahve, meidän Jumalamme, maailmankaikkeuden kuningas tai luoja, joka oli pyhittänyt meidät käskyllesi ja määrännyt meidät syömään maroria. Ja nyt syödään. Noin. Seuraavaksi syödään ilman siunausta Hillelin kerrosleivän mukaisesti, koska kaikkea pitää syödä yhdessä. Pitää syödä maroria, pitää syödä salaatinlehtiä, pitää syödä leipää, pitää syödä matsaa ja karpasia, kaikkea yhdessä. Niin sillä lailla me syödään, kun me laitetaan leipä, jonka väliin me sijoitetaan ne kaikki. Ja saadaan ottaa tätä matsaleivästä ihan mistä paikasta vaan palanen.
sitten halkaistaan tai taitetaan. Näin. Ja sitten siihen laitetaan kitkerää siihen päälle ensin, koska se on tahnaa. Tää on tää wasabi tosi kätsää niin kuin tähän näin. Sitten otetaan tätä marjoria, tikuharosettia siihen. Ja sitten otetaan vaikka tuosta yrttiä sitä vielä, kun sitä on. Ja sitten laitetaan salaatin lehti siihen väliin. Ja sitten taitetaan. Ja sitten on tämmönen siinä. Niin, korek. Niin minäpä katson nyt sinkin kuvan sitten siitä. Okei, ja sitten syödään tämä ilman siunausta. Olipa kirpeetä. Nyt ei ole liian maljaa. Kuvitellaan, että toi on, että mä join siitä. Tää riittäis tää varmaan siihen liian maljaan toi. Ehkä ruokajuomana käyttää sit sit. Katsokas, kun mulla on nää 4 maljaa tässä näin. Ja sit mulla on samaa mehua täällä näin. Niin vaikka mulla on samaa mehua, niin se ei niinku mitätöi näitä olleskaan. Koska nää on niinku erotettuja nämä näin. Ja tää on niinku ruokajuomaa sitten erikseen, tää, vaikka se on ihan samaa, niin sillä lailla, että me aktivoidaan eri tavalla, nämä aktivoituu niinku eri merkitykseen, mutta sitten tätä ei ole aktivoitu sillä lailla, että tätä voi juoda silti niinku. Sitten on alkupala, on tää kananmuna sitten alkupalalle ruokailu. Mutta mä nyt poikkean hyppään nyt tämän yli kylläkin, koska mä en halua sitten ruokailun jälkeen väsähtäneenä sit jatkaa tätä ohjelmaa, menee niin myöhäiseksi, niin mä menen peräkanaa tämän ohjelman. Ja mulla on lammasta, niin mä syön sitten tämän koko illallisen jälkeen sit kaiken. Kun tää on ohi, niin mä syön sitten sen ruoan. Niin mä palaan tähän sulhakooreniin sitten myöhemmin. Et kun on tällainen, voi poiketa järjestyksestä.
mutta yleensä niistä ei poiketa, mutta mä poikkean. Tosiaankin tässä Jeesua, kun oli opetusrastikas, niin tässä hän ruokailuaikana hän puhuu sitten Johanneksen evankeliumi 13-18 luvut läpi. Mä hyppään yli nyt tässä vaiheessa, koska mä haluan, että tää tulee tää perusohjelma tässä käytyy läpi. Ja palataan tähän profetaalisuuteen sitten. Nyt on tuossa kolmas viinimalja valmiina muistuttamassa sitten. Ja se liittyy tähän seuraaviin asioihin. Oikeastaan tässä on tämä perinteinen asia. Se, joo, eli tässä. Sederateria on myös provetaalinen. Tämä on myös oleva karitsan ateria. Pesahina Jeesua, joka on todellinen pesahlammas, osallistui siihen ja tuli syötäväksi leivän ja viinin muodossa. Karitsa ateria kantaa samalla tavalla hänen nimeänsä, sillä sekin on muistoateria, joka käydään läpi tietyssä järjestyksessä. Hän on niissä päähenkilö. Jeesua lupasi sideraterisellä syödä tätä ateriaa jälleen 1000 vuoden kuningaskunnan aikana tai jossakin silloin, mysteeri, mutta ei ainakaan tämän nykyisen maailman ajan mukaan. Ja uudessa täyttyneessä muodossa, eli katoamattoman maljan. Hän täytti jo tuolloin Pesahin merkityksen olemalla uhrilammas kaikkien näiden aikaisten lammasuhrien ylitse, kattaa kaiken. Ja karitsahateria täyttää vielä hänenkin uhrilampaansa viran niin, että sitä ei enää tarvita. Karitsan messiaan hateria on myös sederateria. Jeesua lupasi, että hän syö sederaterian uudessa merkityksessä taivaasten valtakunnassa. Tämä sederateria, kuten karitsan hääateria, on muistoaterioita, jossa tapahtuvan kulku etenee järjestyksessä. Jeesua täytti Pesahin ja sederaterian merkityksen itsessään tulemalla uhrilampaaksi ja korvaten ennestään olleet uhrilammas sovitukset. Eli Jumala uhrasi Jeesua. Ja meidän täytyy uhrata itsemme Jumalalle, kuten Jeesua teki. Jeesua ei niin kuin teurastanut itseään, vaan Jumala teki tämän teon. Niin meidän täytyy myös niin kuin uhrata oma elämämme hänelle, oma sisäinen elämä antaa ja tulla täyteen hänen tuntemistaan ja hänen tahtoaan. Niin me tehdään, mitä hän haluaa. Ensimmäistä tulee hänen opetuslapsiaan. Hän tulee myös täyttämään aiemmat voimassa olevat asiat, jotka on vielä nykyisiä. Taivaasta valtakunnassa ei enää nimittäin tarvita uhria. On varmasti hienoa osallistua taivaalliselle hääaterialle, kun olemme jo täällä saaneet perehtyä tähän. Messias on kaiken keskipiste. Joo, täällä on tämä avikkomani. Mä pistän se tuohon valmiiksi. Ja nyt se on tuotu esille tähän. Se on vielä liinassa. Ja tämä liina nyt sumpeluu sitten tätä kääriliinaa, missä hän on haudassa. Hän on vielä haudassa tässä liinassa. Tämän sederilaisen alussa hänet laitettiin siis kääriliinaa ja kätkettiin hautaan ikään kuin piiloon tai piiloon ikään kuin hautaan. Nyt hänet on nostettu esille haudasta ja paljastettu. Aiemmin olimme surullisia, kun kävin makitkertomusta lävitse. Mä jätin sen välistä. Nyt on iloisempi puoli siitä. Sederateria loppupuoli onkin provitaalisempi ja toivon täytteinen.
Me emme syö Messian kuolevaa ruumista, vaan hänen kirkastettua kehoa ylösnoussutta. Me syömme tätä leipää siinä merkityksessä, kuten hän on noussut haudasta. Eikö olekin mahtavaa, jos me söisimme hänen ruumistaan, niin me olisimme syöneet tämän leivän jo ennen seremoniaa alkupuolella, emmekä käärineet sitä liinaa, kätkeneet sitä ja tuoneet sitä esille. Ajatelkaa, kun Jessuakin osallistui sederaterialle, ja tämä on ihan monta tuhatta vuotta vanha traditio, nämä kaikki käytännöt. Hän ei muuttanut tätä ollenkaan. Mikä merkitys täällä onkaan meille? Eikö olekin mahtavaa? Tässä leivässä on Jesuan on kuitenkin jälkiä, niin kuin Jesuan kehoja ja haavoittumisen jäljet. Kun me syömme hänen kirkastettua kehoa, olemme hänen ylösnousemuksensa osalliset. Hänen kirkkautensa poisti kaikki hänen kuolevaiset solunsa ja teki hänestä täydellisen. Me emme syö hänen kuolevasta kehoa, ymmärtäkää tämä. Me syömme kehoa, jossa ikuinen elämä ja terveys, lunastus. Mikä onkaan tämä salaisuus ja merkitys meille? Se, että me olemme myös ylösnousemuksen perillisiä. Se, että me otamme hänen kirkastuneen luontonsa siunauksen vastaan. Ja sen tähden me voimme kokea soluissamme uudistumista, niin että olemme ikäiseksemme parhaimmillamme. Emme saa hänen kehostaan nuoruuden lääkettä. Me nuorumme vasta, kun kirkastumme itsekin aikanaan. Jos me otamme tämän leivän siunauksen vastaan, niin me pyrimme olemaan sen arvoisia. Jos emme ole arvollisesti, jos emme suhtaudu arvollisesti hänen kehonsa leipänä, me menetämme hänen siunausta fyysiseltä osaltamme. Eli me voidaan aktivoida itsemme ja me voidaan aktivoida tämä leipä. Me olemme aavistaneet vasta, että meidän tulee aina ymmärryksellä ottaa asiat vastaan. Jos emme ota asioita vasta ymmärryksellä, niin me olemme osattomia. Me voimme olla ymmärtäväisiä niin kuin aikuiset, mutta silti lapsia vilpittömyyden tähden. Miten me voimme olla tietämättömiä kuin lapset, mutta silti vilpillisiä kuin käärmeet? Emmehän me halua olla petoksessa itseämme ja ruokkodehjaa kohtaan. Jos me olemme vilpittömän ymmärtäväisiä, niin me saamme sen, mihin me uskomme. Sen tähden meille on etua ymmärtää tämän avikomanin kirkastettu merkitys. Me saamme siis syödä ylösnoussutta Messiasta tänä hetkenä. Ja me saamme ymmärtää nyt omalla kohdallamme, mitä meissä mahdollistuu, kun syömme ikään kuin hänen kuolemattomia DNA-solujaan. Vanhan testamentin aikana syötiin kuollutta uhrieläintä. Toki me syömme pesahina siitäkin muistona, sillä se on esikuva Jeesua uhrilampaa virasta ja sen toteutumisesta. Meitä ei parana itse lampaa syöminen sederaterialla, eikä meitä parana viinikään, mutta Messian veri parana meidän DNA:n virheitä. Se vaikuttaa meissä hengellisesti, toisin kuin tämä leipä. Tämä leipä ja myös tämä viini, joka on tässä maljassa, on meidän kokonaisvaltaisuuden tähden täydellinen huoltosetti ikuisuutta sekä ajallisuutta varten. Toisin kuin opetetaan, niin ei ole ollut alkuseurakunnassa käytäntönä joka kerta ottaa avikoman leipää ja viiniä. Israelin yleinen käytäntö oli aloittaa kaikki seurat leivänmurrolla ja viinillä. Eli he aktivoivat tämän seurakunnan leivän tai tämän Israelin seurakunnan leivän. Eli sillä oli eri merkitys. He aktivoivat sen niin kuin sillä seurakuntakeskeiseksi asiaksi. He aktivoineet sitä Messiaan vereksi. Nykyään sama käytäntö vastaa kahvittelua. Vielä nykyäänkin juutalaisissa kodeissa ateria aloitetaan leivän ja viinin siunauksella. Varsinkin kun on sabatti. Näin ollen on oikein nauttia avikomania pesahina sederaterialla. Se on koko sederaterian täyttymys ja erityisin kohokohta. Huomaat, että pöytä on raivattu syömisen jäljiltä. No, tässä on vielä se. Eli tällä pöydällä ei ole mitään ylimääräistä,
Tälle leivälle ja tälle hetkelle on omistettu erikoisasema, kuten Messiaanille sopiikin ja meille, jotka tunnustamme olevamme hänen seuraajia. Ei ole kuitenkaan väärin nauttia messiakehoa, avikomaan ja muuloinkaan, mutta yleisen vääränlaisen asenteen ja tulkinnan pitäisi poistua. Se riittää, kun otamme kerran vuodessa tämän leivän ja viinin. Alkuseurakunta vietti sederaterioita vuosittain. Alkuseurakunnassa kokoontumiset tapahtuivat sapatteina ja muina juhla-aikoina. Niihin päiviin sijoittuu apostolien tekojen seurakunnalliset toiminnot. Saattaa olla, että muina kertoina otetut liitonateriat vievät sederaterian kohdalta avikomanin ja messiaan veren merkitystä pois, siksi koska sen asema ei ole enää sama kuin sen pitäisi olla. Se ei ole sama seurakunnassa kuin sederaterialla. Se, mitä se on sederaterialla, sitä se ei voi olla seurakunnassa. Siellä vain ei ole aikaa siihen. Se tarvitsee riittävästi aikaa ja laatua valmistautua siihen hengellisellä mielellä, mielenlaadulla. Mä en ole parina viime vuotena lukenut tuota osaa, koska mä oon niinku ajatellut, että onko mä liian rohkeasti kirjoittanut se aikanaan. Mutta nyt kun mä oon sitä ajatellut ja tullut miettimään näitä asioita, mä koen, niinku, että se on niin justis, kun mä oon kirjoittanut. Ruvetaan uudesta testamentista. Tämä on kaikki profetaalista. Vau, halleluja. Ja heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsillensa ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun kehoni. Sillä minä olen saanut Herralta sen, minkä olen teille tiedoksi antanut, että Herra Jeesus sinä yönä, jona hänet kavalettiin, otti leivän, kiitti mursi ja sanoi, tämä on minun kehoni, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää tämän minun muistukseni. Kiitetty olet sinä, Jahve, meidän Jumalamme, maailmankaikkeuden kuningas, joka tuotat leivän maasta Jeesua Hamasian nimessä. Tämä on Herramme Jeesua Messian keho meidän edestämme annettu. Ja syödään sitten tämä Messian keho symbolisesti. Mulla on tässä taulu, missä on Jeesuan niin kuin näköiskuva, Akiainen krana, Akiainen maalaama jäljennys. Siitä voisi olettaa, että hän oli tuon näköinen silloin, kun hän oli maailmassa, eikä kirkastettuna. Niin mä laitoin sen nyt tähän näin, että eilen mä olin ja teille mä en ollut vielä laittaa, se oli tuolla tuo isompi ja tuolla oli pienempi. Mutta sitten mulle tuli mieleen, että mä haluan sen tähän pöydän päätyyn laittaa tänään, niin nyt on tänään tässä pöydän päädyssä. Vau, halleluja. Mä luetaan psalmi 126. Matkalaulu. Kun Jahve palauttaa Sionin ennalleen, olemme kuin unta näkeväiset. Silloin suumme täyttyy ilosta ja kielemme riemusta. Silloin muukalaiskansoissa sanotaan, Jahve on tehnyt suuria tekoja heidän kanssaan. Jahve on tehnyt suuria tekoja meidän kanssamme, olemme kuin unta näkeväiset. Tavallaan kuin hurmoksissa. Palauta Jahve meidät ennalleen, niin kuin Negevin purouomat. Purouomat, joo. Kyynelissä kylvävät, saavat riemuissa leikata. Itkien kulkevat, siemenvakka kantava, saa tulla riemussa lyhteitään kantaen. Ylistys Jumalalle, ylistys Jeesualle. Halleluja. Sitten on tämä messianinen
kolmannen maljan osio. Elikkä tämä on sitten Jessuan veri, kolmas malja, symboloi sitä virheettömän karitsan verta. Siunattu olet Jahve, meidän Jumalamme. Mä otan se tuolta lähemmäksi. Oho. Siunattu olet Jahve, meidän Jumalamme, maailmankaikkeuden kuningas, joka ruokit koko maailman hyvyydellä, armolla, ystävällisyydellä ja myötätunnolla. Hän antaa leivän kaikelle lihalle, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Meitä ei ole koskaan puuttunut hänen suurta hyvyyttään, emmekä ole olleet ravinnon puutteessa hänen suuren nimensä tähden. Hän on Jumala, joka ravitsee kaikki ja tekee hyvää kaikille. Hän valmistaa ravinnon kaikille olennoille, jotka hän on luonut. Siunattu olet Jahve, joka ravitset kaikki. Hän on pelastuksen torni. Hän on voideltu ikuisesti ja Daavidin valtaistuimen perijä. Hän teki rauhan korkeudesta meille ja koko Israelille. Messian pyhä veri on lunastanut meidät synnin orjuudesta. Niin kuin Egypti sitoi Israelia, niin mekin vältämme tuomion. Pesanlampaa veressä ja saamme armahduksen. Tämä malja symboloi myös liittoa morsiamen ja sulhasen välissä, johon liittyy ketupa, avioliittosopimus. Vähän niin kuin hakkadaa. Sen merkiksi sulhanen antaa morsiamensa, jakaa viinimaljansa. Sulhanen Jeesua on viinipuu ja me olemme sen oksat. Hän on osoittanut olevansa meidän sulhasemme, sillä hänen isänsä Jahve on valmistanut sulhasen ja morsiamen hääaterian. Jeesua osoittaa olevansa meidän ylkämme, uhrilampaamme, opettajamme ja ystävämme. Tämä malja on Jeesua Messiaan sovintoveri ja uudistettu veriliitto meidän syntiemme puolesta. Tämä on Messialiitto meidän ja Jaave välillä. Kiitos Jeesua sinun pyhästä verestäsi. Halleluja. Kiitos Jeesua. Kiitos. Halleluja. Halleluja, Jeesua. Kiitos taivaan, Isä, rakas Jumala. Kiitos, Isä, sinun läsnäolostasi. Kiitos, että sä varjelet ja sä siunat. Sä pidät kaikki pahat henkivallat ja kaikki pahat ruhtinaskunnat pois elämästä. Kiitos läsnäolostasi, pyhän ja läsnäolosta. Kiitos hekkeleidenkin läsnäolosta. Kiitos, Isä, että sä aktivoit. Mä voin aktivoida heitä myöskin palvelemaan kanssani ja palvelemaan sinua, palvomaan sinua. Tuossa taivaallinen Isä. Mä en halua olla sokea, mä haluan olla hengellisesti näkevä, hengellisesti tunteva, kokeva ja näkevä. Ymmärtäväinen. Halleluja, Jeesus. Sitten on tämän jälkeen ylistyspsalmeja yleensä tässä näin, ennen kuin tämä alkaa tämä virallinen osuus tässä menemään ohi. Ja tämä viimeinen vaihe on tosi provetaalinen. Eli tämä viimeinen malja on se, mikä on sitten se, mikä,
mikä juodaan sitten Jesuan kanssa sitten siellä hääaterialla siellä taivaassa sitten. Siellä juodaan kaikki 4 maljaa. Eli koska siellä juodaan 4 maljaa, niin niillä on jokaisella merkitys ja niillä on historiallinen merkitys. Ja kaikki nämä. Ensimmäinen malja on täyttynyt, toinen malja on täyttynyt, kolmas malja on täyttynyt ja sitten täyttyy 4. malja. Kaikki ne on täyttynyt sitten. Vielä puuttuu 4. maljan täyttyminen. Että se niin kun tulee täytetyksi, että se ei jää enää. Että se ei enää, sen ei enää tarvitse sillä lailla aktivoitua uudestaan niin kuin jotain tarkoitusta varten, joka tarvitsee aktivoitumista, vaan kaikki on niin kuin täysin täyttynyt sitten. Sitten tulee uudet asiat sitten taivasten valtakunnassa varmasti, mitkä ei vielä liity tähän maailmaan eikä tarvita täällä tietääkään. Niin kuin kaikki tehdään uusiksi sitten. Halleluja. Sitten Israel viettää siellä, kaikki viettää siellä, Sederateria, Passover, sitten kaikki. Se on kaikille, etenkin israelilaisille, ja sitten se on kaikille niillekin, jotka etenkin, jotka niin kuin on perehtynyt näihin asioihin. Kun Raamatussa puhutaan siitä, että yljän ystävät ja morsian, tai miten se olikaan, että on ystävät. Ne voi olla enkeleetkin sit ne ystävät, mutta voi olla sitten sillä lailla, että toiset on niinku tervetulleempia sit sinne sederaterialle, jotka on vietänyt sitä. Sit toiset vaan katselee ja ihmettelee. No, tämä on vaan mun mielikuvitus, mutta tuskin se niin on. Kiitos Jeesua kuitenkin, että saa juoda tuo 4. maljan, joka julistaa sitä taivaallista karitsan häiden toteutumista ja julistaa myöskin 1000-vuotisen valtakunnan tulemusta. Vau, tuossa kuvassa on justiinsa tuo sama kuva. Vau. Nirtsa. Halleluja. Meidät on kutsuttu Jeesuassa siinä rakastetussa, mutta ei minkään suorittamamme hyvän vuoksi, vaan sen hinnan vuoksi, jonka hän suoritti tehdessään mahdolliseksi lunastuksen. Kaikki Israel on pelastuva. Koko ihmissuku tulee kerran hyväksytyksi ja siunatuksi Messiassa, joka ennen kaikkea Abrahamin siemen. Kaikki me voimme tulla hyväksytyksi, jos vain vastaamme ja hyväksymme omaa elämäämme Messiaan sovitustyön. Uskomalla Jeesua Messiaan se henkilökohtaisesti, eli sydämen uskolla. Tullaan vanhuskaiksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Et pelkästään ei riitä suun tunnustus, koska sitten se on semmoista semmoista teennäistä. Et tarvitaan tämä sydämen usko ja sitten se, mitä sydän tuntee, niin sitä suukin tunnustaa. Näin. Kiitos rakas taivaallinen Isä tästä iltahetkestä. Ja mä palaan tuohon syömisasiaan sitten vielä. Niin, tarvitsit sitä stressailla ja hoppuilla sitten. Näin. Näin. Tämä oli tässä nyt tämä virallinen.